Pelikas kohtaa tänään Iskuareenalla Jyväskylän Jypin Akuankka perhepelissä. Nähtäväksi jää, minkälaisia hessuhopoja illalla jäällä viilettää. Tervetuloa Gigantti Pregameen. Ville, pelipäivä, juhlapäivä, vastassa Jyväskylän Jyppi, mutta otetaan ensin kiinni tuohon loistavaan ryöstöön Turusta. Hieno pelin jälkeen voitto TPS:stä. Joo, oli kyllä kova peli ja meiltä tietysti keskellä peliä meidän sitkeyttä ja sietämistä mitattiin ja me pystyttiin vastaan siihen. Kolmannessa erässä pelattiin varsinkin hyvää hokkeuta ja peli oli niin kuin omissa näpeissä koko ajan alusta saakka, niin se oli hyvä merkki. Varsinkin kenttä Mustonen, Juha-Matti Aaltonen ja Jesse Saarinen koko aika alati vaarallinen ja kyllähän tuo Juhiksen sisääntulo tähän joukkueeseen se on ollut todella vahva 5+2 5 peli. No joo, on ollut kyllä, että kyllä sen näkee sen peli-ilon että, ja semmoisen näyttämisen halun, mikä on aina se tärkeä. Sitten hän haluaa kuulua tähän porukkaan ja näyttänyt, että mikä mies hän on ja sitä täytyy vielä ruokkia. Maalintekijä luojan armosta, sellaisia häkkejä isäntä on heittänyt. Ja ennen kaikkea omasta tarmosta. Mennään tämän päivän peliin. Jypillä eilen täysmittainen peli jatkojen jälkeen ja taas kahdeksannessa parissa ratketa rankkareilla Tapparaa vastaan, niin onko odotettavissa, että Jyppi tulee vetämään tuommoisen 1-2-2 räpin tuohon tänään? No kyllähän Jyppi varmasti kaksivaiheisesti tulee ja etsii niitä sitten pelinpaikkoja ja karvauspaikkojensa ja on pelurijoukkue. Tällä hetkellä on pelurijoukkue. Kymmenen viimeisen ottelun niin kuin statistiikalla tämän päivän peli tulee olemaan 2-2 ja jompikumpi tekee puolikkaan voittomaalin. Näin se statistiikan mukaan menee ja se on Risto Duffan taktiikka. Mitä paremmin he puolustaa, sitä paremmin he hyökkäävät ja eivät anna periksi. Ota jo tämmöinen ihan yksi taktinen yksityiskohta esiin. Miten, anna yksi keino tässä katsojille, että miten tuommoinen trappi puretaan? No tietysti siinä täytyy olla niin kuin ajotukset kohdallaan, mutta ennen kaikkea semmoinen, kun puolustajalla on kiekko, että se puolustajalla on se liikesuunta eteenpäin niin kuin haasto päällä. Niin kuin pesäpallosta on tuttu, että viuhka on ylhäällä ja merkki on päällä ja sitten mennään. Se pakki rytmittää sitä peliä omalla toiminnalla ja kehon kielellä. Onko kotijoukkueen valmistettu nyt tässä aamujätten jälkeen semmoiseen liitoon, että lähtee täys rulla päälle ja painetaan tuosta toi Hyppyrimäen puoleinen niin kuin päätypeleksistä läpi, että kauhea rulla päälle heti alustasta? No tietenkin se olisi ihanne maailmassa näin ja kyllä sen eteen on tehty hommia, mutta eihän me sitä koskaan tiedä. Mitä me näistä tiedetään koskaan? Nämä jätkäthän sen päättää. Hei, tähän loppuu vielä niin huhu kertoo, että Jyväskylästä olisi porukkaa tulossa traktoreilla tuohon VIP-traktoriparkkiin, niin mitäs Ville, kumpaa puolta kannattaa tulla alaspäin, itä- vai länsipuolta Päijännettä? No mä oon sitä mieltä, että kun on vielä niin kuin on teräsjäätä, niin lähtis koittamaan sitä, että kestääkö se raktorin toi jää. Niin, että siitä joo. Mä itse ajattelin, että kun mä en tiedä, onko tuossa Vääksys vielä tallukassa, niin onko se päivätanssit, että jos tulisi niin kuin länsipuolta, niin voisi Vääksyssä niin kuin ennen peliä niin pyörähtää vaikka päivätansseissa. Riippuu kenen haku.